Aina kun mä kuulen tämän musiikin. Niin mulla ottaa oikein mahasta se nostalgian määrä, koska voi veljet, RuneScape oli maailman paras asia aikanaan ala-asteella. Ja luulin, että aika moni samaistuu siihen, koska RuneScape ainakin omalla kohdallani oli isoin peli ikinä silloin, kun mä löysin sen. Enkä oikein edes muista, miten mä sen löysin. Todennäköisesti kaverit puhui sitä alakoulussa ja sit piti itsekin kokeilla meidän vanhalla tietokoneella sitä. Ja muistan vaan sen, että se toimi maailman hitaiten tietokoneella, joten se vaati todella paljon kärsivällisyyttä. Mä vaikutuin aikanaan RuneScapeista sen vuoksi, että siellä oli oikeita pelaajia. Kyllä, jos vastaan kävelee Idiotti 31, se olikin oikea pelaaja, eikä vaan peliin rakennettu NPC. Ennen RuneScapea tämä konsepti oli mulle varsin uusi, koska mä olin vaan pelannut lähinnä jotain NES-pelejä tai tyylin PlayStation 2-pelejä, kuten Final Fantasy 10 ja Crash Bandicootia. Ne oli mulle niitä kaikista edistyksellisimpiä pelejä. Sana RuneScapeista kuitenkin kiri kulovalkean tavalla, ja pian kaikki naapurustossa ja meikän koulussa ja myös naapurikouluissa pelas RuneScapea. Hei tyypit, mennään Runeen koulupäivän jälkeen. Tuota lainia tuli kuultua niin useasti. Se peli oli lähestulkoon kuin virtuaalitodellisuus mulle. Mä en tiennyt mitään siitä maailmasta, mä vaan kasuaalisti pistin koplineita nurin ja erityisesti mainasin kopperia, tein niistä aina uudelleen niitä harkkoja ja taoin esineitä. Jostakin kumman syystä se oli kaikista hauskinta tekemistä. Mä muistan, että mä olisin ikinä varsinaisesti tehnyt niitä tehtäviä, mutta kun ne pakolliset, että sai tehtyä niitä noituuksia. Mut joo, sit myös puita tuli hakattua paljon. Uudelleen ja uudelleen niin kauan, että sai, oliko ne jotain level 60 oak-puita laitettua alas. Se oli niin kiehtovaa, kun RuneScapeissa oli niin lukemattomia eri asioita, mitä pystyi levelittämään. Ja totta kai legendaarisinta oli se, että jos sais membun itselleen, eli maksullisen membershipin. Jotkut kaverit sen hommas, mä en ikinä saanut, vaikka mä kuinka kinusin vanhemmilta, toista mä ihan iloinen, että ne rajoitti sen multa. Joka tapauksessa RuneScapein pelaaminen oli mulle itselleni lähinnä sellaista leikkiä. Mä muistan, että me kaveritten kanssa keksittiin, että jonkun random vuoren takana oli metsä. Ja siellä voisi olla meidän koti. Eli aina kun me mentiin hengaamaan RuneScapeen, niin me aina mentiin sinne vuoren taakse. Sinne oli valmiiksi joku kaveri kerennyt jo ensin. Se oli laittanut sinne nuotion pystyyn ja jotain. Tanssii sillä hahmolla siellä, kun me muut tullaan sinne. Ja sitten me vaan niinku hengattiin siellä monesti kavereiden kanssa. Sitten me saatettiin yhdessä suunnitella, että okei, mitäs tänään tehtäisiin. Mennään vaikka tappamaan kääpiöitä jonnekin 1000 dungeoniin ja vastaavaa. Se oli niin tunnelmallista. Mä muistan sen, että mä olin aina hyvin kiinnostunut tekemään nimenomaan maageja RuneScapeissa. Vaikka se prosessi erityisesti meidän vanhalla tietokoneella tuntui kuollettavan tylsältä, koska sun piti aina tehdä niitä runestoneja, joiden avulla sä pystyt tekemään loitsuja. Ja niiden tekeminen sillä hitaalla tietokoneella, mä painan johonkin, menee 5 sekuntia ja se liikkuu sinne. Ja se oli maailman hitainta. Ja sit välillä, koska netti oli huono, niin mä aina log-offasin ulos ja sit mun piti aina kirjautua, mä pääsen sisään. 10 minuutin päästä uudestaan, no nyt mä pääsen sisään. Ja siihen päälle vielä se, että vanhemmat tietysti rajoitti sitä tietokoneaikaa, joten loppupeleissä ne oli niin babysteppejä, mitä RuneScapeissa pääsi eteenpäin. Mä en ikinä päässyt sen takia tuossa pelissä kovin isoleveliseksi. Toki jotkut tyypit oli aivan himo RuneScape-pelaajia. Mä muistan, että jos mulla oli 1000 rahaa itselläni, niin mä ajattelin, että se oli jotenkin megalomaanisen paljon. Ja se fiilis, kun mä hoksasin, että hei, mähän voin tehdä paljon kahisevaa, kun mun puunhakkuuleveli oli 60 ja mä pystyin niitä arvokkaita puita kaatamaan ja myymään eteenpäin. Jossain pankissa huudeltiin aina, selling wood. Ja joku tulee proposaamaan, sit se nakkaa yhtäkkiä siihen joku 5 000 000 rahaa. Mä olin silleen, mitä? Onko näin paljon rahaa edes olemassa? Ihan sairaan tunnelmallinen peli. Ja kaikista jännittävin aktiviteetti oli tietysti wildernessiin meneminen. Wildu, oh shit. Siellä kaikki pahat pojat yrittää nyysiä toisiltaan tavarat. Ne koittaa houkutella ne syvälle sinne metsikköön ja sitten yhtäkkiä ne käy sun kimppuun. Mä olin muun muassa itse yksi näistä uhreista.
joku kolmen porukka tulee, että hei, me ajateltiin porukalla mennä noobeja tappamaan tuonne Wildernessiin, että haluatko sä tulla mukaan? Mä oon silleen, ohoo, totta kai. Me katsottiin, että sulla on tuollaiset velhokamat, me tarvittais velho meidän tiimiin. Mä oon silleen, oh, miten otettua, he pitävät minua loistavana pelaajana. Sitten me mennään porukalla sinne jonnekin kauas. Ja yhtäkkiä kaikki lakkaa puhumasta mulle, ensin kaikki oli niin ystävällisiä, ja sitten ne kaikki alkaa ampumaan muhun tulipalloja ja hakkaamaan miekällä. Mä sanoin, mitä te teette, ystävät? Te varmaan vahingossa hyökkäätte muhun. Ja sit mä kuolen, menetän kaikki kamat ja sniff. Mutta se hetki opetti, että Wildussa ei pidä uskoa ketään, muuta kuin ehkä omia luokkalaisia tai jotain. Ja se oli niin hauskaa, että aina yhdessä mentiin Wildernessiin, otettiin joku kohde, ja katsottiin, jos se yhtään on sen rajan yli, missä pääsee hyökkäämään sen kimppuun, niin heti koitetaan yhtä aikaa syöksyä siihen. Ammutaan ne tulipallot siihen ja joku ampuu niiden nuolia siihen ja yhtä aikaa tehdään isku. NYT nyt! Se oli ihan maailman parasta. RuneScapea tuli pelattua aktiivisesti ehkä noin vuoden tai kahden ajan. Mä muistan silloin, kun World of Warcraft tuli, niin se hetkeksi vei mun huomioni, ja mä itse tykkäsin pelata Warcraft 3:sta Frozen Thronea Battle.netissä. Se oli se mun uusi rakkaus, ja siinä vaiheessa taisi RuneScape jäädä. Mutta se pääsyy, minkä takia mulla mielenkiinto aikanaan RuneScapein hiljalleen lakkasi, oli se, että mä sain yhden elämäni tärkeimmistä opetuksista, erittäin katkeran muiston, jota mä vieläkin vaalin. Se oli täysin tavallinen päivä RuneScapein Varrokissa, kun muuan ystävällinen heppu lähestyi mua ja sanoi, että hei, mä voisin antaa sulle ilmasta tavaraa, jos lähet seuraamaan mua. Mä olin silleen, mä oon nähnyt ennenkin tähän. Mä en seuraa sua Wildernessiin. Sitten se oli silleen, ei, en mä Wildernessiin sua viemässä. Me mennään pankkiin. No siinä me sitten käveltiin pankkiin yhdessä. Se ottaa sieltä ihan älyttömät kamat. Adamant ja Mithril-kamaa. Se antaa ne kaikki mulle. Mä oon silleen, siis munko ei tarvi maksaa näistä mitään. Ei, mä olin sanaton. Kuka tää hyväntekijä voi olla? Mä ajattelin, että okei, tää loppu tähän, mä lähden nyt kävelemään pois. Mut sit se oli silleen, itse asiassa älä vielä mene, että mä voin antaa sulle vielä lisää tavaraa, jonka sä voit vaikka myydä rahaksi. Mitä? Okei, mitä mun pitää tehdä? Ei mitään, seuraat vaan mua. Mä olin jälleen kerran vähän skeptinen, mihin tää on menossa. No tämän jälkeen se kaveri vei mut vaan erilaisia kiviä louhimaan. Ja kun se oli saanut inventorin täyteen kiviä, se meni sulattamaan ne, ja sen jälkeen se takoi mulle lisää tavaraa, mitä se entistä enemmän antoi mulle. Se oli maailman parasta. No luonnollisesti me lisättiin toisemme kaveriksi, ja tyyliin seuraavana päivänä, kun mä menin RuneScapeen, mä olin totta kai koulussa kaikille kertonut, että te ette ikinä usko, minkälaiseen tyyppiin mä törmäsin. Ja sitten mä menin taas RuneScapeen, se laittaa yksityisviestillä mulle ystävällistä viestiä, hei, mitä kuuluu, blablabla, mä oon siellä, siistiä, mun yksi kaverini. Ja tällä kertaa se samainen tyyppi auttoi mua tekemään jonkun niistä aloittelijatehtävistä, mitä mä en ollut tehnyt. Jostakin syystä se oli jäänyt tekemättä. Yhdessä me tehtiin tehtävä tai kaksi, sen jälkeen jälleen kerran mä seurasin, kun se kävi hakulla hakkaamassa kiviä ja takoi mulle lisää tavaraa ja lahjoi mua niin kuin oikein kunnolla. Mä olin täysin hypnotisoitu. Ja tämän jälkeen tapahtui se kriittinen hetki. Se tyyppi kirjoitti mulle, että hei, mä voin itse asiassa tuoda mun toiselta akkontilta tavaraa, mutta mä tarvin siihen sun akkontia. Mä olin silleen, okei, mielenkiintoista, mitä tää käytännössä tarkoittaa? Sinun pitää luovuttaa salasanasi minulle, niin minä pystyn käydä tuomassa sille ne tavarat tai jotain vastaavaa. Ja tietenkin nuori minä, joka ei käytännössä tiennyt, mitä se tarkoittaa, olin silleen, joo, totta kai, kuulostaa tosi siistiltä. Tässä on mun salasanani. Annoin sille hyvän tekijälle mun salasanani, ja se oli se, että hei kiitos, ihanaa, että sä luotat muhun näin paljon. Mutta nyt seuraavaksi sun pitää log offata pois, jotta mä pääsen kirjautumaan sun tilille. Ja sen jälkeen menee noin 15 minuuttia, niin kirjaudu takaisin, niin sun pankissa on täynnä kaikkea uskomatonta tavaraa. Mä olin niin haipeissani. Mä kirjauduin ulos ja mä katoin vaan tätä 1000 nostalgista RuneScape-ruutua sen kokonaiset 15 minuuttia. Mä en tietenkään vielä silloin omistanut kännykkää, joten mun teki mieli vaan meidän pöytäpuhelimella soittaa kaikki kaverit läpi. Mä olin niin innoissani. 5 minuuttia oli kulunut. Oh, vitsi. 10 minuuttia oli kulunut. Pitäisköhän mun nyt jo yrittää kirjautua? Ei, se sanoo, että ei saa. 15 minuuttia. On vihdoin aika kirjautua. Mä en pääse sisään. No toisaalta ehkä sillä vaan kestää vähän kauemmin kuin se oletti. 20 minuuttia. Koitetaan taas kirjautua. Okei, annetaan lisäaikaa. 1,5 tuntia.
tunti, 3 tuntia, ja lopuksi seuraavana päivänä mä en pääse sisään. Mä tiesin, että joku oli pielessä. Ja sen jälkeen mä hoksasin olleni maailman isoin idiootti. Se maailman isoin hyväntekijä oli onnistuneesti varastanut mun käyttäjäni, ja tuntien sen, se oli varmaan myynyt se eteenpäin tai jotain vastaavaa, koska sillä mun hahmolla oli kuitenkin jo ihan hyvät pohjat. Ja mä en edes tiedä, voinko mä olla pihaneesille, koska se veti sen niin hyvin. Se rakensi täydellisen uskon meidän välille, ja siinä vaiheessa vasta se proposesi, että mä annan hänelle salasanan. Mä menin ihan täysin siihen, mä en ollut ikinä ajatellut, että kukaan voisi olla mulle niin julma. Mutta onneksi mä opein siitä jotain. Älä ikinä anna tolla lailla pois salasanaa. Ja toisaalta mä pistin vahingon kiertämään. Sillä seuraavaksi mä varastin mun pikkuveljeni accountin. Mutta toisaalta sen mä tein ihan vaan isoveljen avokämmenellä. Mä vaan kirjaudun niinku sisään sen käyttäjällä. Ja sen nimimerkki oli vielä nimiväännös sen omasta nimestään. Ja sit se on vähän niinku silleen, hetkinen, sä pelat mun käyttäjällä. Mä oon silleen, niin. Mä vaan otin käyttöön sen käyttäjän. Mä tiedän, se ei vaan pistänyt vastaan. Ehkä sillä oli RuneScape-innostus siinä vaiheessa jo laantunut tai jotain. Mut sit mä pelasin sen käyttäjällä jonkun aikaa, pääsen taas semipitkälle. Ja sitten jossain kohtaa hiljalleen RuneScape-into oli täysin kulutettu. Mä vieläkin nostalgisoin niin paljon RuneScape-aikoja. Ja mä oon välillä yrittänyt palauttaa sitä intohimaa. Mä tiedän, että tänä päivänä on yhä paljon ihmisiä, jotka pelaa old school RuneScapeä. Mutta aina kun mä aloitan pelaamaan sen, niin mulla tulee aina vaan se hoksaaminen, että tää ei ehkä olekaan ihan niin hyvä peli. Tai mä en ehkä halua laittaa tähän kuitenkaan ihan niin paljon aikaa. Mä aina huomaan, että mä en ole enää samalla lailla investoitunut kuin se 10-vuotias Joona aikanaan siihen. Joten mä en ole enää ikinä päässyt kunnolla RuneScapeen sisään. Mutta se ei ikinä poista kuitenkaan sitä lämmintä fiilistä, mikä mulla tulee tosta pelistä. Se on yksi maailman nostalgisimpia pelejä mulle, vaikka se oli hirveen julma, niin se oli myös maailman jännittävin kokemus. Kaikki ne yhteiset wilderness-hetket, kaikki ne kavereiden kanssa leikityt päivät siellä. Ja sitten vielä ne kultaiset opetukset internetin pahuudesta, kun mun käyttäjä varastettiin. Tällaista voi käydä. Mut kertokaa kommenteissa, kuinka moni teistä pelasi aikanaan RuneScapea. Liittyykö teilläkin jotain hauskoja muistoja siihen peliin? Kertokaa niistä ehdottomasti kommenteissa. Ja jos siellä on RuneScape-pelaajia, jotka yhä tänä päivänä pelaa, niin kertokaa, mikä pitää teidän mielenkiinnon vielä yllä siihen peliin. Ja niin, ei mulla varmaan mitään muuta tässä videossa ole. Kiva, kun jaksoitte kuunnella, ja kuten aina, me palataan ensi videossa. Nähdään siellä. Moi!